mä luen tässä pienen valikoiman tähän asti julkaisemistani kokoelmista. Sen verran mä haluan sanoa etukäteen, että kaikki mitä mä oon kirjoittanut on pääasiassa sarjallista aforistiikkaa. Eli tähänkin nyt tuli valittua joku aika rajatematiikka. Sille ei voi mitään. Siepra ei pääse raidoistaan. Teidän juhlanne ovat tanssia hautojen päällä, sanoi nuori Snellman. Parhaat laulut ikäviä, joku muu. Kansanvallan suojelijat suojelevat enää rahoittajiaan. Maailma muuttuu koko ajan yksinkertaisemmaksi, selkeämmäksi, pieneksi kuin grafiikka. Se pieni kuva kaiverretaan selkeäsi. Messusta kiireidit messuille, Toiviotielle. Olen maailmankuva, hyvä ja kaunis, syömättäkin elän. Kun raha muuttui vaihdonvälineestä arvoksi, alkoi muiden arvojen hidas kuolema. Missä on ylikansallisen rahan kenraalikuvernööri, jonka voisin ampua ja olla vapaussankari? Työn aatelin vaakuna on tyhjä. Luksusristeilijöitä, sinilevälauttoja ja puisia kuolemanveneitä ei ajoissa havaita. Ennen pohjoinen ilmasto hävitti ihmisperhoset ja parasiittilajit, nyt vain perhoset. Rutto, isorokko, Espanjan tauti, puolikuun kuolemankierros, eli lavan tauti ja AIDS. Mitä olet tilannut seuraavaksi? MS Liberty laivasi tappavan viruksen. MS Greedy toi ruton. Suomen sanassa sota karaisi, nälkävuodet puhdisti. Lama epäterveet karsi. Ennalta määräytyvästi onnistuu hyväosaisten kapina. Luistele jää prinssi työväen presidentiksi. Lyöristiin puutarhakuokka ja sakset. Pyhä Venäjä ei ole öljyä, maakaasua, Siperian sulavaa ikiroutaa ja vapautuvaa metaania. Mobiiliyhtiö ilmoittaa valloittavansa, pelastavansa Afrikan. Kuulen kaikuja. Maaseudulla ei synny mitään ilman jumalatonta uskoa ja tukiaisia, kivaa yhdessäoloa, karaokea. Palaisin maaseudulle, jos se alkaisi keskuspuistossa. Dinosauruspuisto ja SUP ovat Suomi-apinan leipäpuu. Suomen pyhäinjäännöksiä ovat ylikansallisen piispan kyynärluu ja kotiutuneen itsemurhaterroristin verinen paita. Espoon linnoissa ja vuorilla jo vainovalkeat palavat. Vihollinen lähestyy metrolla. Somali ei ole neekeri, turkkilainen arabi, inkeriläinen venäläinen eikä espoolainen ihminen. Lainehtii kuun valossa kilpaa hius, ruis, rypsiöljy ja bensiini. Sellukin tuoksahtaa eukalyptukselle. Näin.